Hei, minä olen Sari Leinonen ja tällä videolla käyn läpi Kemijärvelle suunnitellun Ailangan tunturin pumppuvoimalaitoshankkeen vaikutuksia jääolosuhteisiin Kemijoki Oyn esittelemien jäämallinnuksien kautta ja haastattelin tähän esitykseen myös paikallista jääolosuhteiden kokemusasiantuntijaa Pertti Virtalaa. Tässä on jäätilanne mallinnus ja nuo karttakuvat olen napannut Kemijoki Oyn esittelyaineistosta, jota he kävivät läpi 18.3. Kemijärvellä pitämässään kulttuurikeskuksen tilaisuudessa. Ja siellä näitä tuloksia esitteli EIFRin johtava asiantuntija. Ja nyt tosiaan olen kuvakaapannut nämä esittelyt sieltä heidän aineistostaan ja lisännyt sitten nuo oranssit ja valkoiset merkinnät. Eli tuo sinisellä merkitty alue kuvaa siis järveä ja järven jään paksuuksia noilla eri värisillä alueilla merkittynä. Ja jos katsot tuota ihan tämän esityksen oikeaa laitaa, niin siellä tuommoinen väriskaala ja mitat on vieretysten, eli sitä luetaan niin, että tuo tummansininen väri kuvaa 0-5 senttimetriä paksua jäätä ja sitten vaikka tuo vähän vaaleampi 5-10 senttimetriä paksua jäätä ja niin edespäin. Ja jos sitten näitä karttakuvia verrataan, niin selkeästihan tuo 10-20 senttimetriä kuvaava väri on molemmissa kuvissa vallitseva. Tuo vasemmanpuoleinen kuva kuvaa nykytilannetta, eli tämmöistä keskimääräistä joulukuuta ja jäänpaksuuksia silloin, ja sitten tuo oikeanpuoleinen karttakuva kuvaa sitä tilannetta mallinnettuna, että pumppuvoimalaitos olisi käytössä. Ja selkeimpänä eronahan näiden kuvien välillä on tietenkin tuo Kuusilahteen sijoittuva purkuputki ja sen alue, eli silloin kun pumppuvoimalaitos olisi käytössä, niin purkuputken suuaukolla olisi 0-5 senttimetriä paksu jääkerros tai voisiko sanoa sulavesi, ja sitten siitä jatkuu tuommoisena 5-10 sentin paksuisena jääkerros reilun kilometrin päähän kohti Kauhaselkää. Ja ainakin itse kiinnitän huomiota siihen, että tässä kuvassa, missä pumppuvoimalaitos olisi käytössä, on kenties hieman vähemmän ihan tumman sinistä, eli 0-5 senttimetriä paksua jäätä kuvaavaa aluetta. Ja pumppuvoimalaitoksen käytössä ollessa ehkä tuo 5-10 senttimetriä paksun jään osuudet laajenisivat tai alueet laajenisivat. Ja muutoinkin näissä molemmissa kuvissa vähän tuommoisen heikomman jään tai sulan alue sijoittuu tuosta Ämmänniemestä Luuksinsalmeen väliselle alueelle ja tuonne Lehtolan tuntumaan. Tuossa Kemijoki Oyn tilaisuudessa esiteltiin myös veden korkeuden vaihtelua säännöstelyn kautta ja siellä ilmoitettiin, että veden korkeus niin kuin vuotuisesti vaihtelee keskimäärin vuorokauden sisällä 2,6 senttimetriä ja joulukuussa tuo vaihtelu olisi noin 2,1 senttimetriä vuorokauden sisällä. Ja silloin, jos tuo pumppuvoimalaitos olisi käytössä, niin tuo veden korkeuden vaihtelu arvioitaisiin vuorokauden sisällä olevan keskimäärin 5,3 senttimetriä ja joulukuussa tuo keskimääräinen vuorokauden vaihtelu olisi 3,8 senttimetriä. Tässäpä nuo samaiset karttakuvat on nyt maaliskuun otoksia, eli minkälainen jäätilanne olisi maaliskuussa joko nykytilanteessa ilman pumppuvoimalaitosta tai tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa sillä tavalla, että pumppuvoimalaitos olisi käytössä. Ja ehkä selkeimpänä erona tuohon edelliseen joulukuuta kuvaavaan jäämallinnustilanteeseen, niin voi havaita, että väriskaala on
muuttunut paljon vaaleamman siniseksi, eli jään paksuus on kasvanut ja ehkä noissa molemmissa kuvissa tuo vallitseva väri, tuo ihan vaalein sininen kuvaa sitä yli 60 sentin paksuista jäätä. Ja tuossa pumppuvoimalla olisi käytössä tilanteessa, niin sitten näkyy tuota ihan sulaa tai 0-5 senttimetriä paksua jäätä tuolla ihan tummansinisellä alueella Kuusilahdessa purkuputken suuaukolla. Ja siitä sitten lähtisi nuo jääolosuhteet kehittymään, jäät paksuuntuisivat sitten vähitellen tuonne Kauhaselälle edetessä. Ja aika lailla nuo samat vähän ohuemman jään alueet ovat näissäkin kartoissa kuin tuossa joulukuunkin tilanteessa, eli tuolta Ämmänniemestä Luuksinsalmea kohti ja sitten taas tuolla Lehtolan alueella tai Rytilahden ja Lehtolan välisellä alueella. Tähänkin olen kirjannut tuon nykytilanteen vedenkorkeuden vaihtelu vuorokauden sisällä, joka oli siis tuo keskimäärin vuotuisesti 2,6 senttimetriä. Ja huhtikuussa tuo vaihtelu on noin 3,5 senttimetriä ja pumppuvoimalaitoksen kanssa tuo arvioitu vuorokauden sisällä tapahtuma vaihtelu huhtikuussa olisi 10,3 senttimetriä. Kemijoki Oy on esitellyt näitä jääolosuhteita 2 eri tilaisuudessa. Ja ensimmäinen niistä oli 24.2. Kemijärven seurakuntatalolla ja sitten tämä jo mainittu 18.3. pidetty tilaisuus Kulttuurikeskuksessa. Ja molemmissa tilaisuuksissa yleisöllä on ollut mahdollisuus esittää kysymyksiä ja oma huomio on kiinnittynyt sellaiseen herran kuin Pentti Virtala, joka esitti molemmissa tilaisuuksissa niin hyviä kysymyksiä, että niihin asiantuntijat eivät osanneet vastata. Ja niinpä minulla olikin ilo saada Pentti mukaan tähän esitykseen. Kiitos Pentti, kun tulit vieraakseni tähän ja olisi kiva, jos esittelisit vähän itseäsi. Niin, tein sivutyönä 20 vuoden ajan tuolla Torniossa, Kemin alueella, jokisuilla ja merellä jäätutkimuksen kenttätyötä Merentutkimuslaitoksen jääpalvelulle. Se oli heidän ohjeistamansa ja aika yksityiskohtaista. Siinä oli viikoittainen raportointi ja päivittäinen erittely. Niin, todellakin tähän pumppuvoimalan YVA-selvitykseen liittyen, niin voisin kertoa semmoista yleistietoa jäätymisestä ja jäätilanteista. Jäätyessä vesi laajenee noin 10%. Sen ominaispaino kevenee samassa suhteessa. Siksi se kelluu siinä veden pinnalla. Siinä laajenemisessa syntyy erittäin suuria voimia, kun se jää puristuu sinne rantoja, saaria, niemiä, karikkoja vasten. Siihen syntyy railoja. Sitten vedenpainevaihteluista johtuen ja virtauksista johtuen niistä railoista pursuu vettä siihen jäälle. Jos ei ole lunta, se jäätyy siihen teräsjäähän. Jos on ohuesti lunta, se vesi imeytyy siihen lumeen ja pakkasella jäätyy kohvajääksi, joka on vähän semmoista hauraampaa jäätä. Jos on paksummasti lunta, se hyvin usein säilyy pitkiäkin aikoja, se vesi siellä lumen alla vetenä. Sen on varmaan kaikki moottorikelkkailijat kipeästi huomannut tuolla, kun on ajellut. Sitten keväällä, kun
aurinko alkaa sulattaa sitä lunta ja mahdollisesti vähän sitä kohvajäätä. Se näkyy jäällä ulospäin sillä tavalla, että jää menee ensimmäisen kerran mustaksi tai tummaksi. Se johtuu tietysti siitä, että kun se vesi on siinä jään päällä. Sitten se veden ja jään ominaispainoerosta johtuen ja kun aurinko lämmittää sitä vettä, se lähtee painumaan semmoisena vähän pisaramaisina muodostelmina sinne jäähän. Sitten kun tämä jään puikkoutuminen on edennyt sinne tarpeeksi syvälle, se koko vesimäärä on kadonnut siitä jään päältä ja silloin se menee valkeaksi, varsinkin jos on pakkasta. Sitten toisen kerran se jää menee mustaksi silloin, kun tämä puikkoutuminen on edennyt koko sen jääkerroksen läpi sinne teräsjään läpikin. Silloin se jäämäärä suhteessa paikallisesti siihen veden määrään on pienentynyt huomattavasti ja se lillii siinä vesipinnassa. Ja tämä jää on täysin kantamatonta ja siitä syntyy sitten vaaratilanteita, jos siihen uppoaa. Sä et pysty siinä uimaan, sä et saa mistään kiinni, et pysty mihinkään nousemaan. Että tästä mulla on myös kokemusperäistä tietoa parista onnettomuudesta. Yleisilme siinä jään ohentumisessa on se, että jää kun alkaa keväällä ohentua, se tapahtuu pääosin sieltä jään alapinnasta eli teräsjään osalta ja haurastuminen tapahtuu pintaosilta. Silloin 18.3. Kemijoki Oyn tilaisuudessa esitit, Pentti, kysymyksen tälle Eiverin johtavalle asiantuntijalle, juuri hänelle, joka oli esitellyt nämä vesistö- ja jäämallinnukset. Kysyit, että onko Coanda-ilmiö hänelle tuttu, ja tämä asiantuntija vastasi, että ei ole. Ja silloin olisin kyllä halunnut kuulla tästä ilmiöstä vähän enemmän ja siitä, että miksi sun mielestä tämä ilmiö olisi pitänyt ottaa huomioon myös noissa mallinnuksissa juuri täällä Kemijärvellä. Ja voisitko siis, Pentti, kertoa, että mikä on Coanda-ilmiö? Niin tuo Coanda-ilmiö määritellään tuolla tieteellisissä teksteissä nestevirtausta koskien jotensakin näin, että nestevirtaukset pyrkivät hakeutumaan sitä lähellä oleviin pintoihin, seuraamaan ja mukailemaan sen pinnan muotoja. Haluan liittää tämän Coanda-ilmiön tähän jäätilanteeseen ja siihen, että miten se näkyy nyt Kemijärven tilanteessa. Se näkyy juuri siinä Kauhavaaran laidassa, missä tapahtui pari vuotta sitten se onnettomuus. Siihen itse asiassa vajosi 2 kelkkaa. Tähän Coanda-ilmiön perustuen minä kysyin tätä asiantuntijoilta, sekä jäätutkimuksen asiantuntijalta että virtaustekniikan asiantuntijalta. Kerroin heille näin, että miten se minun mielestä tässä ilmenee. Se virtaus sieltä Lehtosalmesta nykyisillä virtauksilla etenee sinne Kauhavaaraa kohti, joka on Lehtosalmesta noin 3 kilometrin päässä. Se ottaa mukaansa sieltä syvemmistä vesistä
tätä 4-asteista vettä, joka on kaikista raskainta. Kun se lähtee nousemaan siihen Kauhavarran rantaa kohti, se ahtautuu siihen jään alapinnan ja nousevan rannan väliseen kiilamaiseen tilaan. Sen virtausnopeus ja paine kasvavat. Ja tähän asiantuntijat lisäsivät, että leikkausvoimat kasvavat. Se leikkaa sekä sitä rantaa että sitä jään pintaa sieltä alhaalta päin teräsjään osalta. Siinä on joka talvi se heikon jään alue ja sula. Siinä rannassa ei ole hienoa aineesta, ei edes siellä syvemmällä, ainakaan sen 7 metrin säännöstelytilavuuden mitalla, minkä pääsee talvella näkemään. Tein päätyöni merivartiostossa ja siellä liikuttiin useita kertoja viikossa, joskus jopa päivittäin siellä jääalueilla. Kevätaikana oli jäänpaksuus vielä yleisesti useita kymmeniä senttejä, kenties puoli metriä. Liikuttiin siellä hydrokopterilla, joka kulkee suksilla, mutta myös ui. Ja joka kevät vastaavissa paikoissa, missä tämä Kauhavarran laita on, eli saarien kärjessä, matalikoiden kohdalla, niemien kärjessä, hydrokopteri vajosi uintitilaan. Tuossa pumppuvoimalan YVA-selvitystilaisuudessa kiinnitin huomiota siihen, että nämä jäätilannekuvaukset, mitkä siinä annettiin, se muistaakseni oli sillä tavalla, että tämä pumppuvoimalan käyttö vaikuttaa vain 2 kilometrin päähän siitä purkauspaikasta. Nyt jo tämänhetkisillä Lehtosalmen virtauksilla pitkin talvea näkyy 2 kilometrin päässä jään päällä mustia alueita, eli siellä on vettä. Ja 5.4. siinä oli jo yli 2 kilometrin päässä se sulaa nyt tänä vuonna. Ja tuo jäätilannekuvaus tuolla, mikä oli, niin se erityisesti näyttää olevan ristiriitainen näihin asioihin verrattuna, että kun pumppuvoimalaa käytetään, niin jäätilannetta oli kuvattu niin, että ne nykyiset heikon jään alueet, niistä osa oli poistunut. Ja se on minusta ristiriitaista. Toinen asia, mikä minun mielestäni tästä Koanda-ilmiöstä johtuen aiheutuu, on se Kuusilahteen suunniteltu 80 metriä leveä purkuuoma. Tähän Koanda-ilmiöön perustuen se todennäköisimmin tulee käymään niin, että se jää heikkenee ja sulaa niistä nousevien penkkojen kohdalta. Ja irtoaa, kun uusi purkaus tulee, se purkautuu sinne selälle. Ja ne jäät menevät joko alle tai päälle siitä selkäjäästä. Siihen tulee tämmöinen vähän niin kuin ahtojää-ilmiö, jolloin ne virtaukset lähtevät kiertämään sitä ahtojää-ilmiötä ja
hyvin todennäköistä, että sinne tulee se leveävä heikon jään alue. Minulle jäi elävästi mieleen sieltä 18.3. esittelytilaisuudesta näistä virtausmallinnuksista yksityiskohta tuon purkuuoman osalta. En löytänyt näitä tietoja tuolta julkisesti saatavilla olevista mallinnuksista, mutta minulle jäi sellainen muistikuva, että purkuuoman virtausmallinnuksessa esitettiin, että tämä purkuvirtaus pääosin kulkee sen vesipatjan yläosassa ja taas alaosassa siellä pohjaa vasten tapahtuu takaisin virtaus. Jos tämä oli näin, niin tämä on selkeässä ristiriidassa tämän Coanda-ilmiön kuvauksen kanssa. Ja se jäi eniten askarruttamaan. Nimenomaan siitäkin syystä, että kun nämä asiantuntijat, joita kuulin, niin he totesivat, että Coanda-ilmiötä on tutkittu 30-luvulta asti. Sitä sovelletaan tutkimuksessa ja hyödynnetään myös tuotantoelämässä. Summa summarum. Tässä oli minun ja Pentin esitys jääolosuhteista, niin mallinnetuista kuin sitten ihan todellisista kokemusperäisistä olosuhteista. Ja itse vedin vähän semmoiset johtopäätökset siitä, että mallinnukset on vain mallinnuksia. Toki sen tiedän myös oman työkokemuksen tuolta rakennusalalta kautta, eli mallinnuksia kun tehdään, niin niissä käytetään jotain tiettyjä yhteisesti sovittuja määreitä ja laskentatapaa, jolla tehdään ikään kuin semmoinen paras mahdollinen arvaus olosuhteista ja sitten myöhemmin käytäntö ja todellinen elämä sitten näyttää, että kuinka oikeaan ollaan osuttu. Pentti viittasi tuossa omassa puheenvuorossaan muutamaan kertaan asiantuntijoihin ja hän on tosiaan ollut yhteydessä tästä meidän hankkeesta riippumattomiin, puolueettomiin asiantuntijoihin tuon oman kokemuksensa ja myös viittauksensa Coanda-ilmiöön liittyen. Ja sieltä hän kuuli, että nämä tahot, jotka ovat hyvin arvostettuja tahoja Suomessa, eivät omissa mallinnuksissaan ainakaan huomioi tuota Coanda-ilmiötä, mutta pitivät Pentin näkemystä ja kokemusta hyvin huomioarvoisena ja arvokkaana. Ja siihen perustuen niin tuo mallinnettu tieto todellakin on mallinnettua tietoa ja se kokemusperäinen tieto, jota meillä paikkakuntalaisilla on tähän omaan alueeseen, oman alueen luontoon liittyen vuosien tai jopa vuosikymmenten takaa on hyvin arvokasta silloin, varsinkin kun vaikkapa tämä Ailangan tunturin pumppuvoimalaitoshankkeen ympäristövaikutusten arviointiselostus tulee meille arvioitavaksi ja kommentoitavaksi. Jos oikein muistan, niin meillä on noin 60 vuorokautta aikaa antaa kommentit ja palautteet siitä selostuksesta ennen kuin se menee sitten viranomaisen päätöksentekoon. Elikkä toivoisin, että jokainen kemijärveläinen lukisi tuon ympäristövaikutusten arviointiselostuksen ja tarkkailisi sitä sen omaan kokemukseen perustuvan tiedon kautta. Ja jos siellä on se tutkitun tuloksen ja oman kokemuksen välillä ristiriitaa, niin heti siihen tarttuisi ja kommentoisi ja pyytäisi vaikkapa lisäselvitys- tai tarkennuspyyntöjä. Mutta joo, ehkä tässä oli tällä kertaa aivan tarpeeksi juttua. Minä kiitän sinua siitä, että olet katsonut tänne asti ja toivon mukaan olet saanut tästä esityksestä sinulle hyödyllistä tietoa. Kiitos.